Tämä käynnistyi taloyhtiön yhtiökokouksessa, jossa asukas ehdotti sitä, että tämmöisellä laajakaistayhteyden yhteishankinnalla päästäisiin merkittäviin säästöihin per huoneisto. Uusi asunto-osakeyhtiölaki tuli voimaan 1.7.2010. Lain tarkoituksena on lisätä keinoja parantaa asumisen laatua ja helpottaa esimerkiksi uusien palveluiden yhteishankintaa taloyhtiöissä. Että nyt voidaan tavallisella enemmistöpäätöksellä päättää vaikkapa laajakaista liittymän ottamisesta kaikille taloyhtiössä asuville osakkaille ja asukkaille. Ja toisaalta osakkaan tulee sitten vastikkeessaan osallistua tämän hankkeen maksamiseen. Tekninen murros on nyt käynnissä ja vanha kuparitekniikka ollaan korvaamassa valokuidulla. Kaikki tämmöinen niin vanha kuparitekniikka, etenkin suurissa taajamissa, ei tahdo enää kestää sitä kapasiteetin tarvetta, mitä nämä uusimmat kasvavat trendit TV-maailmassa, eli videovuokraamopalvelut ja musiikkipalvelut, jotka ovat kotitalouksissa kasvaneet huomattavasti ja tulevat kasvamaan. Ja tämän tyyppiset palvelut ovat juuri niitä, jotka kasvattaa sitä yhteysnopeuden tarvetta sillä kotona. Taloyhtiöt joutuvat tekemään investointeja, mutta mitä kaikkea hyötyä tämä voi tuoda itse asukkaille? Tässä meillä esimerkiksi yhtä taloutta kohti niin hinta saattoi pudota jopa yhteen neljäsosaan aikaisemmasta yhteyshinnasta ja kaapeli-TV-hinta aikaisempaan verrattuna putosi noin puoleen. Valokuituyhteyden kapasiteetti on niin hyvä, että se riittää erittäin hyvin, vaikka siellä olisi tämmöisiä kovia kuluttajia. Valokuituun siirtyminen ei koske pelkästään internettiä, vaan taloyhtiöllä sen asukkaille on mahdollista saada muitakin palveluita käyttöönsä. Tätä meidän yhteislaajakaista liittymää voidaan käyttää kiinteistöautomaation liittämiseen huoltoyhtiön valvomoon, ja sen liitäntähinta on merkittävästi alhaisempi tällä verrattuna sitten yksittäin hankittuun.